kukaan koskaan tutkinut, millaiset valmiudet rallisimulaattorilla ajaminen tuo oikeaa rallikilpailua varten. Viime vuoden Helsinki Motor Shown yhteydessä julkistettiin tulokset ympäri Suomea järjestetyistä simulaattorikisoista, joihin osallistui satoja innokkaita harrastajia, sillä pääpalkinto oli todella komea. Järjestäjä tarjoaa oikean rallikoulutuksen, kokeneen kartturin ja aidon F-ryhmän ralliauton oikeaan ralliin. Rallioppia ensin teoriassa ja sitten myös käytännössä antaa kokenut rallikuljettaja Jarkko Miettinen. Kundi ajoi kyllä heti hyvin, että me käytiin teoriaa läpi ensin ennen kuin ruvettiin ajamaan ja heti oli ihan hyvät otteet, että alussa tietysti jännitti, mutta että hyvin kuunteli neuvoja ja ensin tuli hyvä jarru ja sitten kaasu pysyi, että kyllä siitä on ollut varmaan hyötyä, että on harjoitellut simulaattorilla ja on niin kuin ainakin uhrannut paljon ajatuksia ajamisesta. Pitkä oikein, nopea sisältä, aukeaa vähän, 120. Pirun pitkä vasen koo aukee ja kirraa hitaaksi yli nypyn sisältä. 5, pitkä oikein hidas, tiukka sisältä aukee yli nypyn. 120, vasen K sisältä aukee yli pitkän nypyn. Oikea laita, 3, vasen loiva sisältä. 130 yli, huomio, nyppy vasen laita, jarru 2, oikee nopee sisältä. Jatkuu oikee täys, pidä, 7, vasen nopee tiukka sisältä. Ja pikkunyppy 3, vasen K, 7. Nyppy 6, oikee eri lyhyt, 7. Pikkunyppy 4, nyppy oikee täys miinus, 150. Huomio, nyppy oikein eri liukas, 5, vasen K heittää pahasti, 7. Mitäs sanoisit nyt 2 kuukautta simulaattorilla takana, löytyykö mitään yhtäläisyyksiä? No kyllä siitä jonkun verran löytyy, että oikeastaan tuo ohjaus ja tommonen niin on aika lailla samantuntuista, kääntyy tosi herkästi rattia kääntämällä auto ja jousitus menee samantyyppisesti, pyörä seuraa hyvin tietä ja vaihdesysteemi pelaa aika lailla samaan tyyliin, että kyllä siitä niin kuin ehdottomasti hyötyä on ollut. Et pystyt heti menemään sisään tuohon autoon aika nopeasti? Joo, kyllä pystyy oikeastaan heti ensimmäinen kunnon veto, niin sillä pystyy ajaa jo niin kuin aika lailla se, mitä nyt mä pystyn ajamaan tällä kokemuksella. Että uskallisin heti mennä, kun se tuntui se auto hyvälle siinä ja se oli niin kuin sen oloinen, että itse olisi joskus tehnyt aikaisemminkin sitä hommaa.